Kakaiki. Tämä on Anthony Suomi mestari. Not really, but tänään minä haluaisin harjoitella minun suomen kieltä. Valitettavasti minun laptop on rikki. Menemme Helsingissä, koska se on rikki. Minä käytän minun puhelin, koska minä haluaisin teki yksi lisää videota. Tänään minä haluaisin puhua lisää noin. Mutta, tai mikä on suosikki musiikkityylisi? Mikä on suosikki musiikkityylisi? Helppo kysymys, mutta minun lempi musiikkityylisi on reggaeissa. Niin kuin nyt sinä tiedät. Sitten kysymys, mutta minä en tiedä, jos siellä on yksi lisä kysymys, koska minä harjoittelen viimein yksi tuntia. Mutta sitten aikaa.